Päivää. Moi moi. Ensinkin, jos kuuluu porinaa, niin on meidän potut. Siellä on uusia pottuja tulossa. Ei, mutta voitte katsoa, minkä maalaisia ne oli. Ulkolaisia Oliko oli. ne espanjalaisia Taisi olla vai? espanjalaisia. Joo, 1,70 kiloa. 79. 1,79 kiloa. Joo. Niin. Mutta postista tuli tämmöinen Joo, pieni paketti. paketti. Ja sitten siellä on huumeita sisällä. Ihan selvästi. Ihan selvästi. Tämmönen. Tilasin tämmösen. Tämä on Made by Arja Hannele, löytyy Facebookista. Ostin tällaisen korun. Tämä on tämmönen hieno lukko. Ja no, miten sitä nyt sitten esittelisi? Tämä on näköinen vähän niin kuin sokea. Niin kuin No laita se siihen pöydälle, niin mä otan noin saksat pois. tämmönen. No niin hauska idea, kun siinä on noin 2 ketjua. Niin kuin tää on semmonen joku toispuoleinen. Joo. Tää Selvä. tulee siis niskan taakse. Tää lukko on tästä. Joo. Tämä. Tämmönen. Ja hän tekee näitä itse ja sitten Joo. sieltäkö niitä ostaa Facebook-sivulta? Facebook-sivulta. Joo. On valmiita ja pystyy tilaamaan värien mukaan. Ja Joo. että suosittelen. Joo. On kaikki. Tekee kaulakoruja ja rannekoruja ja korviksia. Osaatko sanoa mitään niin kuin hintaluokasta, että No mikä hintaisia on? Tää maksaa nyt 15 €. Joo. Postikuineen. Että Joo. sisälti postituksen. No niin. Siellä. Kannattaa käydä katsomassa. Ja Made by Arja Hannele. Pistää se vaikka siellä. Siihen vielä linkki siihen Joo. kuvaukseen. Niin. Mä koitan osata laittaa. Mulla ei ole tommosia fasepuukkeja. Että katsotaan, mikä Minä se on. autan sinua. No niin, hyvä homma. Jes, Mutta tämmöinen. moi moi. Moi moi!